oot täällä töissä? Ilta. Vartioit tätä ovea. Muistatko sä mua? Taas Rintasen Henri. Niin. Sä luulet, että kun on näistä leveät hartiat ja tällainen frenikka tuossa rinnassa ja sä päätet, ketkä menee ulos ja pääsee sisään. Niin, no se on. Sä luulet, että ihmiset arvostaa ja kunnioittaa sun. Niin sä luulet. Näin ne nauraa sun. Sulle nauretaan tuolla ja sulle nauretaan tuolla. No. Tää jää rauhaa. Niin. Sitten kun toi hovimestari tulee, niin sä kumarrat ja nöyristelet sille ja nuorat sen perse. No, ota Niin, sä nuorat sen perse. Niin, tää hovimestari häpee sua. Se häpee sua. Sä häpeät ittees, kun sä meet kotiin ja sun taskuttaa aina kolikolla. Kissakin häpee, äiti häpee, mäkin häpeen. Terve. Rintanen! Tulipa käymään täällä. Niin. Tiedätkö sä, mikä se on? Tää on sellainen vääntynyt Kiaro narikkalappu. Pesänkin rakensin. Sä oot löyryyttänyt ittees omassa ravintolassa. Sä oot häpässyt itsestään häireen ihmisten silmien alla. Häpeä!